iltaa vaan. Vittu, sä oot paska. Wow. Sä näytät niin, sä olet niin nuori, että tulet tänne mitään asiaa, ja vaikka ikää olisi niin saatanasti. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Täältä tähän. Wow. Sä olet niin nuori, että tulet tänne mitään asiaa, ja vaikka ikää olisi niin saatanasti. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Haistakaa. Oikein iso paska. Onks toi nyt todellista? Näihin kuviin ja tunnelmiin. Wow. Haistakaa. Oikein iso paska. Onks toi nyt todellista? Saatana, kun toi fanipuhelin soi. Mä en nyt vastaa, perkele, antaa sen soida. Pyrettä haitellaan ja mene kotiin, kasvaan ja karvattuun. Tässä on teille. Eikä se kota seinää. Sä olet niin nuori, että tulet tänne mitään asiaa, ja vaikka ikää olisi niin saatanasti. Tässä on teille. Wow. Pistä naru kaulaan ja hyppää kaivoon. No niin, iltaa vaan. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Täältä tähän. Wow. Haistakaa. Oikein iso paska. Tässä on teille. Sä olet niin nuori, että tulet tänne mitään asiaa, vaikka ikää olisi niin saatanasti. Kiitos makeista nauruista. Nyt vituttaa siihen malliin. Pistä naru kaulaan ja hyppää kaivoon. Nyt vituttaa siihen malliin. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Täältä. Sä olet niin nuori, että tulet tänne mitään asiaa, ja vaikka ikää olisi niin saatanasti. Tässä on teille. Sä olet niin nuori, että tulet tänne mitään asiaa, ja vaikka ikää olisi niin saatanasti. Mr. Abad, nothing going to you. Pistä naru kaulaan ja hyppää kaivoon. Nyt vituttaa siihen malliin. Wow. Sä olet niin nuori, että tulet tänne mitään asiaa, vaikka ikää olisi niin saatanasti. Näihin kuviin ja... Pistä naru kaulaan ja hyppää kaivoon. Onks toi nyt todellista? Tässä on teille. Vedä homo käteen. No niin, iltaa vaan. Sä olet niin nuori, että tulet tänne mitään asiaa, ja vaikka ikää olisi niin saatana. Niin. Mene kotiin, kasvaan ja karvattuun. Mr. Abad, ei helvetti. Mr. Abad, Sä olet niin nuori, että tulet tänne mitään asiaa, ja vaikka ikää olisi niin saatanasti. Näihin kuviin. Niin. Oi vittu. Älä laita tänne.
tästä. Pistä naru kaulaan ja hyppää kaivoon. Näihin kuviin ja tunneille. Hyvin menee, mut ei mene. Onks toi nyt? Vedä homo käteen. No niin, iltaa vaan. Pistä rapat. Nice! Wow. Nice! Wow. Wow. Haistakaa. Oikein iso paska. Haistakaa nyt paska. Ei helvetti. Näihin kuviin ja tunneleihin. Täältä tähän. Sä näytät niin, sä olet niin nuori, että tulet tänne mitään asiaan, ja vaikka ikää olisi niin saatanasti. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Wow. Sä näytät niin, sä olet niin nuori, että tulet tänne mitään asiaan, ja vaikka ikää olisi niin saatanasti. Haistakaa. Oikein iso paska. Pyydetään sellaan ja tehdään sattelua. Vedä homo käteen. Haistakaa. Oikein iso paska. Hyvin menee, mut ei mene. No niin, iltaa vaan. Niin. Wow. Wow. Paska. Wow. Vittu, sä oot paska. Vittu, sä oot paska. Nyt vituttaa siihen malliin. No.